Eemi Tervaportti tänään mukavasti peliaikaa Iso-Britanniaa vastaan. Varmasti maistui. Maistuhan sitten. Pääsi pelaamaan näitä EM-karsintoja ja vähän tahameita oli, mutta loppui hyvin kaikki hyvin. Missä vaiheessa sulle selvisi, että tänään peliaikaa on luvassa? Silloin kun Mauro huusi, että tuu tänne, että ota paita pois, niin sitten mentiin. Yllättikö? No pikkasen, että totta kai voittaa aina lähetään ja yllättävä käänne se oli, että pääsin kentälle. Pelasit paljon keskeltä paljon enemmän kuin Mikko Esko. Mikäs tämän takana on? No kulkee noiden äijien kanssa paljon paremmin, että on löytänyt sen yhteisen sävelle paljon nopeammin noiden keskareiden kanssa kuin yleispelaajien. Että ei kai siinä muuta. Nopealla vauhdilla SM-liigassa vaihtopenkiltä avaukseen, sieltä Suomen mestariksi sitten maajoukkueeseen ja nyt jo maajoukkueessa peliaikaa tärkeässä pelissä EM-karsinnoissa. Joko huimaa? Ei kai vielä. Katsotaan sitten syksyllä. No Latvia on seuraava vastustaja huomenna. Mitä Latviasta mietit? Hyvä joukkue, että on hyvät keskarit ja passari oli ihan ok, mitä nyt näin niiden peliä. Että kyllä varmaan kova vastus on ja saadaan pelata kunnolla, että pärjätään. Tulee eri luokan peli kuitenkin kuin tänään. Varmasti.